Minä kävelin yksin helmikuun loskaisena sunnuntaina Hämeentietä pitkin kohti Hakaniemen toria. Bussit roiskivat sulanutta vettä jalkakäytävälle. Ohitin vanhan tiilisen koulurakennuksen. Tyttäreni kävi Vallilassa peruskoulun ala-asteen. Vuodet ovat vierineet, jalkani kantavat yhä. Virtaviivaiset, älystetyt raitsikat kiitivät ohitseni. Arvokortit luovuttivat arvoaan maksulaitteille. Poikasena kävin Allotriassa ja Pirtissä katsomassa piirrettyjä ja viidakon valkoisen kuninkaan seikkailuja. Sumuiselta junatieltä kiskot katosivat jo kauan sitten. Snadina präijättiin broidien kanssa ratapitskun Stogenvaunussa. Onnistuneen seikkailun jälkeen saatiin himpessä hudaan. Kurvissa Eltsun valtava bykka muistutti Votskin nokkaa. Se dilkkas trafiikin Hämikselle ja Hesarille. Mä seilasin omaan skidiyteeni Pengikselle. Lapsuuteni kartsalla dallasi ja pörräsi roskisdyykkareita, lestinheittäjiä, silareita, koksikuskeja, rantsujätkiä, bykkaduunareita, tsuppareita, konttorirottia, myyjättäriä, slurkkeja ja yksihanduisia puistovakseja. Sporat olivat snadimpia, kulmikkaampia ja kolisevampia. Rahastajat hoitivat libareiden myyntiä. Dösät dunkkas kasolta ja fiudeja oli paljon vähemmän. Landelle mennessä höyrystokeessa sitattiin puupenkillä. Himassa skruudattiin usein maksa- ja silakkaloodaa ja lihasoppaa. Kledjut kulki kierrossa, handeleista löytyy vähän slumpattavaa. Lauantaisin mussutettiin sumpin kanssa mutsin duunaamia korvapuusteja. Kuunneltiin putkihelvarista lauantain toivottuja. Kurvin kiinalaisen elintarvikkeikkaupan ruuhkaisessa näyteikkunassa soijan, riisin, chilikastikkeen, buddien ja mausteiden seassa posliinikissat pilkuttivat minulle onnea vasemmilla tassuillaan. Sininen linja-auto purki pysäkillä kapakan edessä lastiaan. Jengi työntyi maan alle metroasemalle. Valvontakamerat taltioivat ihmisvirtaa ja ympäröivää maailmaa. Ihmiset leijuivat älykännyköillään bittiavaruudessa. Lapsuuteni maailma oli paljon yksinkertaisempi kuin nykyinen. Vilkas mielikuvitus ja kirjat tekivät siitä ajattoman ja rajattoman tuntuisen. Pidän yhteyttä lapsuuden ja nuoruuden ystäviini sekä tapailen heitä. Olen yksi meistä. Onnellinen lapsuus tuottaa kaikilla vuosisadoilla terveen itsetunnon.